Risilla Aavikon kuningatar on puhdas bile-musikaali. Tämä musikaali tulee olemaan yksi näyttävimmistä kokonaisuuksista, mitä taas täällä näyttämällä on vähän aikaa nähty. Meillä on niin paljon glitteriä ja kimaletta tuolla, että siitä saa jo varmaan jonkinlaisen diagnoosin, kun sen katsoo läpi. Vaikka tämä on musikaalikomedia, niin tässä on sellaisia syviä kerroksia paljon tässä. Ja se tekee mun mielestä tästä teoksesta semmoisen erityisen mielenkiintoisen, että näillä jokaisella päähahmolla on oma semmoinen tarina ja oma pohjavire. Meillä on mahtava produktio, kaiken näköistä, niin kuin mitä tulee jo pelkästään noihin meidän huikeisiin asuihin ja sen mukana sitten pikavaihdot ja muut. Shown tavallaan taso on niin korkea, erityisesti näin drag-taiteen ystävänä, niin se dragin tavallaan taso ja eri tyylilajit, niin se on mun mielestä tosi hienoa ja antoisaa tässä myös. Ja toki kun tämä on sitten näyttämäteos, niin tämä erkaantuu aika paljon itse asiassa siitä elokuvasta, että pyritään tekemään itsenäinen tulkinta ja käyttää nimenomaan niitä näyttämän keinoja. Tämähän on siis massiivinen, eeppinen teos ja mä jotenkin innolla odotan, miten tämä näyttämöllistyy nyt täällä kaupunginteatterin suurella. Se on ihan sama, mitä me nyt sanotaan, että minkälainen esitys siitä tulee, koska siitä tulee kuitenkin aivan toisenlainen ja hyvä niin. Kertoisitko vähän roolihahmostasi, millainen hän on? No, hän on siis eläköitynyt opettaja. On tietoinen siitä, että hänellä on alkava muistisairaus. Se tekee tästä retkestä Kultalammelle, se tekee vähän haastavan kaikille muille, paitsi Normanille, joka kamppailee omien pelkojensa kanssa. 69-vuotias kotiäiti. Ei akateemisesti kovin ilmeisesti korkeakoulutettu toisin kuin hänen miehensä. Rakastaa luontoa, rakastaa kuikkia, rakastaa mansikoita ja myös aviomiestään. Se ei ole aina helppoa. Mansikat on semmoinen satavarma. Näytelmässä seurataan 2000-luvun alun viiva 2016 vuoden välistä aikaa ja nuorta naisparia Suomen Helsingissä, lyhyesti. Jos sä tuut tänä päivänä katsomaan, niin kuinka lähellä on vielä tämä iso kamppailu, joka vielä jatkuu, että saako vaikka naisparit mennä naimisiin tai saako he hankkia lapsia ja miten iso haaste se on ollut versus heteroparit esimerkiksi. Vaarallisia suhteita on Lea Glemolan ja Rosa-Maria Perän kirjoittama hullun hauska ja jotenkin riipivän traaginen rakkausdraama. He on sijoittanut tapahtumat suomalaiseen teatteriin 2010-luvulle. Vallankäyttöä, turhamaisuutta ja tunteilla pelaamista. Semmoinen unelmaryhmä, että täydellinen työryhmä kyllä kelpaa. Aivan erikoista tässä esityksessä se on, että me käytetään, se on nukketeatteriesityksi ja me käytämme erilaisia tekniikkoja luomaan jokainen nukke lavalla. Niin toivottavasti se on ihana ja hauska jokainen kerta, kun uusi hahmo tulee sisään lavalle.